päät takaisin pään sisään, niin ei tarvitse sitten No niin, joo. niiskutella. Katsotaan. Joo, ehkä näkyy jotain. Tervetuloa hei ensimmäisen jakson pariin. Tää tulee olemaan ehkä kiusallisin jakso ylivoimaisesti, sillä tässä jaksossa me selitetään, että ketä me ollaan ja ehkä mitä me tehdään ja ehkä mikä meidän niin kuin, tavoite tällä kanavalla tai podcastilla oikein on. Iso tervetuloa. Mä olen tosiaan Liisa ja tässä mun vieressäni on Mimosa, hello hello. Joo, eli tosiaan tää on varmaan vähän tämmönen ehkä niinku esittelyjakso nyt alkuun, että ihmiset saa tietää, ketä me ollaan ja näin. Ja se on aina tosiaan vähän, en mä tiedä, mulla on ainakin niin vaikeet ja kiusallista puhuu itsestä, että tulee ihan jo kuripari fiilikset, että no niin, nyt kerrotaan 2 hauskaa asiaa itsestä. oikeasti jokainen niin kuin, ryhmäytyminen. Juu. Herra Jeesus, siis niin kuin, aikuisenakin aivan järkyttävä kokemus. Joo. Se ei kyllä helpotu niinku iän myötä. Ei. Mutta me nyt yritetään vähän ehkä tässä kertoa meistä semmoiset perustaustatiedot ja sitten ehkä vähän meidän yhteistä lorea, miten me ollaan tutustuttu. Miten me ollaan tässä pisteessä. Niin. Mä olen itse 24-vuotias ja mä olen medianomi-opiskelija viestinnän ja journalismin suuntauksesta, elikkä joo. Sellaiset meriitit, kyllä. Sieltä kyllä. valmistun ihan juuri. Kyllä. Mä oon 24-vuotias ja itse asiassa spoiler alert. Mimosa on myös. No niin, juu. Elikkä kyllä, olen myös 24-vuotias, 99 syntynyt ja no mä tällä hetkellä ihan työskentelen tuolla ravintola-alalla. Ei siinä mitään ihmeempää. Ja mä opiskelin tosi jonkun aikaa sosiaalialaa, eli sosionomiksi opiskelin, mutta en nyt sitten kyllä työskentele sillä alalla, eikä ehkä, ei sit ollut ehkä loppujen lopuksi ihan mun oma juttu se, että en nyt sinne ehkä sit sen enempää suuntaudu, että uusia tuulia kohden nyt sitten. Mut niin, että se on nyt varmaan itellä se, mitä on nyt sitten tässä tehnyt viime vuodet. Joo. Niin, ei varmaan mitään sen tähdellisempää. Että miten me ollaan oikeastaan tässä pisteessä Mimosan kanssa. Nyt tää tuntui siltä, että mä kerrotaan jotenkin ihan järkyttävän. Tää on nyt tämmönen we have been through so much. No ei. Tosiaan me ollaan siis ollaan Liisan kanssa tutustuttu, tai siis ollaan tavattu ensimmäisen kerran jo ihan eskarissa, eli 5-vuotiaina vai 6-vuotiaina. Et on tässä nyt melkein... On tässä nyt vuosia tunnettu. On siis nyt, jos miettii, niin melkein jo 20 herran jestas, niin. mutta ei siitä sen enempää. Et ei me tuolla kaduilla vaan oltu silleen, että hei, sä näytät siltä, jonka kanssa mä voisin tehdä tämmöistä jotain prokkista. No ois aika siistiä, jos oltais oltu. Se olisi ollut vibe. Mut joo, ei. Et kyllä me vibailtiin sit jo silloin eskarissa ekan kerran. Ja no, tässä on tosiaan tämmönen hauska lore, minkä Liisa voi jakaa meille, koska siis tää meidän ensi tapaaminen on semmoinen, mitä Liisa aina selittää kaikille. Mutta siis mä en oikeasti itse muista tätä niinku tapahtumaa juurikaan, että me ei ole ihan varma, että onko tämä nyt vaan joku Liisan kuumeuni. Mä nautin siitä, että sä kerrot tän myös silleen, että niinku, et mä kerron tätä kaikille, että ihan sama kuka saa, mä vaan kerron. No ei, mutta tää on se meidän yhteinen semmoinen lore, niinku se on vaan se, mut joo. Mutta sä saat kertoa tänä storin. Me tavattiin eskarissa, missä muu ollaankaan kuin hiekkalaatikolla. Mimosa oli siellä leikkimässä ja mä päätin, että hei, et mä voisin vähän niinku käydä tsiikaa, mitä siellä tapahtuu. Menin sit sinne ja siis mähän on siis niinku strictly business based. Kyllä, eli Grindset Mindset oli jo oli jo 5-vuotiaalla Liisalla mielessä, kun sitten Mimosa kertoo mulle tämän kuuluisan sikapestään lorun. Ja Jonnet ei muista, tää on nyt se. Joo, tää on vähän Jonnet ei muista, koska mä en tiedä, onko tää nykyään enää mikään juttu, mutta siis se loru, mikä menee silleen, että mitä tehtäis sikapestäis. Mikä sika, maasika, mikä maa, isänmaa, mikä isä, päivänisä, mikä päivä, lähti taivas, mikä tähti, pohjantähti, mikä pohja, kengänpohja, mikä kengä, puolikenkä, mikä puoli, takapuoli, joo, kyllä, jotenkin jotenkin tolle. Mut joo,
Elikkä semmonen loru. Ja itse asiassa on ihan mielenkiinnosta, jos oot kuullut tän, niin please kerro, koska mä en tiedä, että onko tää niinku kuolevaa kansanperinnettä. Se on ehkä, tai sit, joo, ja mä en tiedä, onko toi edes se alkuperäinen versio, toi takapuolijuttu, vai että meneekö se oikeesti tolleen, vai oliko tää vaan joku, mitä mä olin keksinyt päästä, niin en tiedä. Mut siis, että niinku heitin niinku bars kuitenkin siinä hiekkalaatikolla. Mutta Liisa ei ollut tästä vakuuttunut. En. Se ei ollut niinku se risk, mitä mä etein tässä. Meidän tää ystävyys ei sit kukoistanut siinä hetkessä, mutta sit ala-asteella. Joo, et sit me tosiaan mentiin siis ihan samalla ala-asteelle kuitenkin, ja siellä sit varmaan 3. luokalla me sit päädyttiin samalle luokalle, niin siellä mä sit onnistuin ritsailemaan Liisa pikkuhiljaa. Mut siellä me sitten päädyttiin sit kaverustumaan silleen. Joo. Silleen kunnolla, varmaan just yhteisten harrastusten kautta, että me nyt molemmat oltiin tällaisia ehkä taiteellisia lapsukaisia, että tykättiin soittaa pianoa ja piirrettiin ja tälleen. Niin joo, niin se tuli sitten sitä kautta. Joo. Tämä meidän taiteellisuus jatkui sitten yläasteella. Me mentiin Mimosan kanssa kuvaamataitopainotteiselle luokalle, jonka jälkeen me päätettiin vallata taas aivan uusi taiteen-ala, ja me mentiin ilmaisutaitolinjalle. Kyllä, lukiossa siis joo. Lukiossa mentiin ilmaisutaitolinjalle. Joo, se oli ihan mielenkiintoinen, että mä en tiedä, miten tässä nyt niinku, miten siitä puhuisi niinku haikeasti muistellen. Joo, Mimosahan siis tosiaan droppasi tämän linjan, että älkää nyt saako sitä käsitystä. Mimosa jaksoi 5 vuotta. Varmaan jonkun sellaisen jaksoin siellä touhuilla mukana. Ei siinä oli se ihan, siis oli alkuun ihan hauskaa, mutta sitten meni ehkä vähän. Se oli aika henkimaailman juttu. Se oli aika ehkä intensiivinen jotenkin tää ilmaisutaidon linja. Niin mä siitä sit vähän niinku keskeytin sen, että mä siirryin sit ihan normilinjalle vaan lukioon, mutta kyllä mä sieltä tein maallisia niinku, asioita. Juu, kyllä. Mutta kyllä mä siellä sitten teit vähän niinku, kyllä mä siellä teidän mukana välillä sit kuulin, ja sit meillä on kaikkea hienoa videomateriaaliakin siltä ajalta kyllä, mitä mä oon sit tallettanut se, että mä olin sit vaan niinku fanitin sua ja teit iso fani. Muuta. Joo, mä olin siis ihan sen 3 vuotta, mitä lukiossa nyt ollaan, niin sen ilmaisutaitolinjalla. Wow, kiitos aplodit sille. Oikeesti ansaitsee kyllä. Ei tiedä sanoa. Joo. Ei mitään, että niinku jos olet itse ollut, jos niinku olet sattumoisin ollut siellä meidän kanssa, tai jos olet muuten niin jostain muualta lukiossa ollut ilmaisutaitolinjalla, niin ei siinä siis mitään. Et ihan hauska kokemus oli, mutta juu, ei siinä. Siis oikeasti, että respektiä kaikille. Joo. Oikeasti. Mutta ehkä toi on vähän semmoinen niinku tärkeä osa meidän tätä lorea. Niin onkin. Ehkä, että meillä on niinku tää kuvisjuttu on ollut aina semmoinen meidän iso, ja sit on just tää ilmaisutaito, että ehkä me ollaan vaan semmosia theater kids. Niin ehkä tässä nyt on sit kuitenkin tää niin. Mutta tällainen kulissi. Elikkä ei olla mistään niinku kadulta toisiamme bongattu tässä lähiaikoina, vaan meillä on siis ihan tämmöinen deep lore. Joo, että tää oli nyt ehkä vähän semmoinen pohjustus, että miten me ollaan tutustuttu, ja ehkä vähän niinku, että mikä meidän, en tiedä, tausta on, niinku, että mistä me sit just keksittiin lähteä tekemään tämmöistä vähän. Joo, tää on tarkoitus olla meidän semmoinen, missä me tehdään sit oman näköistä sisältöä, ja sellaista, mikä meitä niinku kiinnostaa. Toivottavasti kiinnostaa myös teitäkin. Isosti. En tiedä, kun mä pousasin tolleen. Mut kyllä mä oon vaan niinku, just serving face. Just saying. Mut joo, täällä tarjoillaan. Niin isosti arvostetaan sitä, että pistät kanavan seurantaan. Spotifyssa, että kuuntelet. Kiitos siitä. Ja YouTuben puolella kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti nähdään seuraavassakin. Ja saattaa tulla jotain, ei niinku jaksovideoita, että saatetaan tehdä vähän ekstra sisältöä YouTuben puoleen. Ja sitten Spotifyn puolella, niin nämä jaksot saattaa olla vähän pidempiä kuin mitä täällä YouTubessa. Meidät löytää myös sitten Spotifyn ja YouTuben lisäksi ihan Instagramista ja TikTokista, että sieltä löytyy myös sitten sisältöä, ja Instagram nyt ainakin kannattaa ottaa seurantaa, niin sieltä löytyy sitten ajankohtaista tietoa aina, että koska tulee uudet jaksot ja näin, niin sieltä varmasti helpoiten sit löytyy ne.
Eli tietysti tervetuloa muutenkin. olemaan päiväunessa meidän kanssa. Ei mitään, kiitos kun kuuntelit kautta katsoit ja toivottavasti sitten tuut katsomaan seuraavankin jakson ja toivottavasti nautit tästä ja ei mitään. Se on moro. Kiitos.